Moi! Tätä ei oikeastaan kukaan kysynyt, mutta mä ajattelin, että kun tämä vuosi 2020 on ollut aika poikkeuksellinen vuosi, ihan jo ilman koronaakin, niin tehdään nyt siitä oma videonsa. Kysy, niin Tuomas vastaa! Eli palataan vuosi taaksepäin. Uuden vuoden ja joulun mä vietin Amerikassa, Kaliforniassa ja siellä oli vähän lämpimämpää kuin täällä. Kinkun sijaan meillä oli paikallisen tapaan joulukalkkuna ja joulusaunan sijaan käytiin sitten jouluuinnilla tuommoisessa lämmitetyssä uima-altaassa. Ja Kalifornian tutustumisen lisäksi tietysti sitten vietettiin aikaa siellä veljen perheen luona ja pelailtiin lautapelejä, muun muassa tämmöistä hauskaa pandemia-peliä, joka nyt jälkikäteen ajateltuna ei ollut ehkä kaikkein paras valinta. Helmikuussa odotettiin koululle kiinalaisia vieraita. Syksyllä oli jo yksi porukka käynyt ja nyt oli toiselta kiinalaiselta koululta tulossa toinen porukka, mutta niinhän siinä kävi, että korona-uutisia alkoi tulla ja lopulta rehtori sitten päätyi perumaan koko reissun. Ja ihan hyvä, että peru, koska sitten lennotkin alkoi pian sen jälkeen peruuntua joka puolelta maailmaa. Ja pian alkoi käydä selväksi, että uutta vierailua ei nyt ihan heti olla järjestämässä. 5. maaliskuuta koronavirus oli todettu 12 ihmisellä Suomessa ja sitten siitä noin viikko eteenpäin niin oli jo 100 uutta tapausta, eli tosi nopeasti se alkoi leviämään. Koulut meni kiinni etäopetukseen suurin osa oppilaista ja niinpä sitten mullekin tuli tutuksi kaiken maailman Google Meetit ja muut tällaiset digijutut. Kaikki muut harrastukset ja tapaamiset tietysti peruuntu, niin yhtäkkiä olikin aikaa tehdä lauluja ja näitä videoita YouTubeen enemmän kuin aikaisemmin ja se alkoi myöskin näkymään tietysti sitten tällä kanavalla. Etäopetus oli tietysti YouTube-kanavalle melkoinen piristysruiske. Eli kun aikaisemmin mulla oli noin 500 tilaajaa, niin sitten tämän etäopetusjakson aikana tuli 1000 lisää parissa kuukaudessa. Kiitos kaikille tilaajille ja jos et ole vielä tilannut tätä mahtavaa kanavaa, niin painappa tuolta jostain alta, että tilaa. Ja voit kommentoida tonne myöskin jotain hassu hauskaa, niin vastaillaan vaikka niihin teidän kysymyksiin ja kommentteihin sitten jossain toisessa videossa. Toukokuussa etäopetus rullasi jo ihan rutiinilla, joten oli jo vähän aikaa suunnitella kevätjuhlaa. Ja sehän ei tietenkään ollut nyt normaali kevätjuhla, vaan toteutettiin tämmöisenä videomuotoisena YouTube-soittolistana. TikTokissa suosituksi tullut musiikinopettaja Jan Nyberg sävelsi laulun Minä lauluni laulan. Ja sitten me otettiin se meidänkin koulussa kevätjuhlaohjelmistoon. Se voi käydä kuuntelemassa kanssa tältä kanavalta. Lisäksi meillä oli kevään lopulla leikkimielinen kisa, jossa opettajat pukeutuivat erilaisiksi hahmoiksi. Ja niitä sitten oppilaat pääsi arvailemaan, että kuka on minkäkin maskin takana. Ja tästä kisasta innostuneena sitten sävelsin tällaisen maskin takana laulun myöskin kevätjuhlaohjelmaksi. Viimeiset toukokuun pari viikkoa oltiin sitten taas koulussa ja tosiaan se kevätjuhla katseltiin videolta omissa luokissa. Kesäkuussa ulkomaan matkailu oli käytännössä melkein mahdotonta, joten mäkin sitten päädyin tekemään sellaisen parin viikon road tripin Suomen maalla. Koronatilannehan oli sinänsä Suomessa ihan hyvä, mutta ongelmaksi muodostui se, että monet paikat oli silti kiinni, eli esimerkiksi museoihin ei päässyt monenkaan sisälle. Jopa joulupukki oli pois napapiiriltä, ilmeisesti sen takia, että kuuluu tietysti riskiryhmään, kun on vanha mies alkaa olla jo. Ja tosiaan monet paikat oli kiinni, mutta Suomussalmella on tämmöinen ulkokohde, soiva metsä, ja sinne pääsin onneksi vähän sentään johonkin. Heinäkuussa yllätyin iloisesti, kun ajelin Tampereelta kotiin ja kuuntelin siinä matkalla radioa. Ja Yle X:ltä tulikin sitten oma biisi, eli Räppäämisen alkeita, Lyömättömien demokornerissa. Räppäämisen alkeita on siis biisi, joka opettaa räppäämisestä aika lailla kaiken, mitä nyt pieneen lauluun saa mahtumaan. Ja sain siihen myöskin tämmöisen suomalaisen legenda-räppärin Laineen Kasperin fiittaamaan. Ja ihan tuntui Solonen ja Kosola tykkäävän siitä biisistä.
Elokuussa koulu alkoi taas lähiopetuksena ihan omassa koulussa. Ja altistumisketjuja yritettiin välttää, eli luokat ei ollut toistensa kanssa juurikaan tekemisissä, mahdollisimman vähän. Käsiä pestiin koko ajan ja desinfioitiin ja kuljettiin turvaväleissä sen, mitä nyt koulussa pystyy. Ja samalla siinä tietysti opettajat ja ennen kaikkea rehtori teki suunnitelmia mahdollisen etäopetuksen varalle. Ihan kaikkiin poikkeusoloihin ei kuitenkaan osattu varautua. Syyskuun lopulla tuli eräänä maanantai-iltana tieto, että kouluun ei voi seuraavana päivänä mennä, koska siellä on ollut tulipalo. Niinpä seuraava päivä ihmeteltiin vähän, että mitä tässä tilanteessa nyt tehdään. Ja keskiviikosta perjantaihin sitten opiskeltiin ulkona, joka luokka vähän missä sitten mahtuivat olemaan. Seuraavalla viikolla ykkös- ja kakkosluokkalaisille löytyi katto pään päälle ihan Karkkilan muilta kouluilta. Kolmosluokasta eteenpäin sen sijaan me kaikki muut sitten lähdettiin naapurikuntaan Vihtiin, niin että oppilaat aina bussilla matkas puoli tuntia aamulla ja puoli tuntia sitten iltapäivällä sinne Vihdin kouluun. Eli yhteensä koulupäivä piteni monella noin tunnin. Lokakuussa saatiin viikon verran levähtää syyslomalla ja sitten homma jatkui taas siellä Kirkkoniemen koulussa. Meitä oli 3 kutosluokkaa isossa 200 hengen auditoriossa, eli 60 oppilasta ja 3 opettajaa. Mutta yllättävän hyvin siellä sitten alkoi arki taas sujua sielläkin, vaikka oli aika erilaista koulunkäyntiä. Meillähän ei ollut siellä auditoriossa edes liitutaulua, mutta onneksi saatiin sitten videotykki ja dokumenttikamera viriteltyä sinne jonkun ajan kuluttua. Myöskin kopiokonetta saatiin hetken aikaa odotella ja monellahan oppilailla myöskin koulukirjat ja vihot oli siellä koululla. Eli niitä ei sieltä sitten ihan heti saatukaan. Lokakuussa kokeilin myöskin onnea kaupparatsuna ja perustin tämmöisen hienon nettikaupan, josta saa muun muassa näitä paitoja. Lokakuun lopulla tuli tieto, että marraskuun alussa päästään takaisin omaan kouluun. Ja sehän oli tietysti mukava asia. Koska oli viimeinen viikko Vihdissä ja kanavakin sai sopivasti just 2000 tilaajaa, niin sain sitten päähäni sen kunniaksi meloa töihin, koska se oli mahdollista nyt vielä viikon ajan. Tästä löytyy video myöskin tältä kanavalta, jos tuommoinen kajakin keulan kattelu kiinnostaa. Tämmöisiä todella filosofisia pohdintoja täällä käydään. No siellä omassa koulussa sitten ehdittiin olla 2 päivää ja 1 tunti. Oltiin just menossa välitunnille, kun palohälytys pärähti taaskin soimaan. Ja ei muuta kuin oppilaat jonoon ja siinä hetken aikaa ihmeteltiin ja katseltiin, kuinka monta paloautoa mahtaakaan tulla. Niitä tuli aika paljon. Liekkejä ei näkynyt, mutta haisi kyllä semmoinen palanut muovia. Sitten jossakin kohtaa rehtori sitten ilmoitti, että eiköhän tämä koulupäivä ole tässä, että katsellaan sitten taas seuraavana päivänä, mitä tehdään. Niinpä seuraavalla viikolla palattiin taaskin Vihtiin. Ja onni onnettomuudessa edes opettajien avaimia ei ollut ehditty palauttaa, eli päästiin suoraan jatkamaan siitä, mihin oltiin viimeksi jääty. Toki luokkatilat vähän muuttui, koska kolmoset ei tällä kertaa lähtenyt sinne ollenkaan. Ja niinhän siinä sitten kävi, että joulukuukin meni aika pitkälti siellä Vihdissä. Vitosluokkien kanssa äänitettiin tämmönen Muisti-niminen laulu, joka on aika haikea, mutta luo myöskin toivoa tulevaan kevääseen. Laululla muistettiin myöskin pitkäaikaista koulusihteeriämme, joka jäi eläkkeelle tässä tulipalojen tuoksinassa. Myöskin kutosluokkien kanssa tehtiin musavideoita joulujuhlaan, mutta niitä mulla nyt ei ole lupa näyttää, niin ette näe niitä. Harmi, oli ihan hienoja videoita. Viimeiseksi kokonaiseksi kouluviikoksi päästiin sitten sieltä Vihdistä takaisin omaan kouluun, mutta ei se nyt ihan tietenkään normaalia opetusta enää se viimeinen jouluviikko siinä ole. Ruokailu tapahtui liikuntasalissa, koska osa koulusta on vieläkin remontissa, mutta muuten koulu oli aika lailla ennallaan. Ihan joka ovesta ei vielä saanut kulkea. Niinpä tehtiin siinä viikon aikana jouluvideot loppuun ja sitten päästiin ansaitulle joululomalle. Ja tänä jouluna ei nyt pelattu sitten sitä pandemiapeliä, eli olkaa ihan rauhassa. Uimassa sen sijaan kävin kyllä. Vähän oli kylmempää vettä kuin Kaliforniassa, mutta ihan toimitti asiansa. Eli sellainen vuosi oli mulla. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laitapa jotain kommenttia tonne
kommenttikenttää ja saa myöskin kysyä kaikenlaista, niin mä voin sitten taas teille jonkun kysyn niin Tuomas vastaa videon. Oikein hyvää tulevaa vuotta 2021 ja toivotaan nyt, että vähän normalisoituu koulunkäynti ja muutkin asiat tässä ensi vuoden aikana. Moi moi! Kysy niin Tuomas vastaa!